nyt sä oot ihan proinen nenä eteen ja tässä tarjoaa toi myös Lehto Blonden. Tää on tämmönen jossain määrin perinteinen juoma siinä mielessä, että omistamani Janne, joka nykyään on Amerikan maa, asustaa Lehto Blondia kovasti noterassi. Tästä kertaa, että tämä on luostarityyinen vaalea ja belgialainen pintahiva ollut. Jonka täytyväinen aromaattisuus tasapainottaa maltaisuutta ja korkeahkoa alkoholipitoisuutta, josta kerrotaan tässä, että 6,6% on kyseessä. Mausta voi aistia maustemaisuutta ja siirappimaista makeutta, mutta toi siirappimainen makeisuus itselleni meni ehkä nyt ohi tästä. Ja toi maustemaisuuskin ehkä hieman... Ehkä pieni maustemaisuus ja niin kuin hivenen siirappisuutta, mutta ei mitenkään runsaasti kumpaakaan. Voi toki olla, että toi hampurilainen tässä suussa maistuu vielä. Ketsupin kanssahan olut on tunnetusti hyvää. Joo. Tässä on hieman enemmän makua kuin peruslaagerissa, mutta mitenkäs sitten meidän päivän vieras DJ Jami. Aatin edelleenkin Jalonka Rieslingiä. Sopii aika hyvää. Mikä sulla ateria sulla sinne autosella? Mulla on tää niinku Memphis Classic Burgeri. Se on aika klassinen burgeri siinä. On tää sämpylä ja pihviä salattia ja... Niin sulla on noin bataattihommat vissiin mukana kuviossa. Joo, mulla on tässä tosiaankin niinku... Kerrotko vähän lisää niistä? Joo, tässä tuli bataatteja. Niinku bataatti ranskalaisia. Ranskalaisia bataatteja, ei ollut ranskalaisia perunoita. Nää on aika hyviä. Nää on vähän makeampia. Mutta tää ketchup ei sovi näiden kanssa lainkaan. Mielestäni kaipaisin hieman jotain majoneesia tai muuta. Joo, ja sitä meillä on tänään ollut tarjolla myös täällä. Isompi ja täysin uusi nautinnon torni. Tätä kyseistä mikä sitä nyt onkaan, varin nimeltään tämmönen varmaan tämmöstä standia tai mikä tää nyt on. Mikä nyt se on pöydällä, niin käytettiinkin jo varin kellokkeena. Voit ehkä demonstroida, kuinka tää asia toimii. Ja hyvä oli, että tässä ei kyse mistään kummoisesta, vaan smart kellokkeen käytöstä. Eli nyt kun Lari menee tonne huiskentelemaan vaikka Hietsuun, niin todennäköisesti tuo muovi kuitenkin tiheydeltään on Laria kevyempää ja pitää hänet paremmin pinnalla. Mutta me jatkamme näiden aterioiden parissa kieputtelemisiin.